Mennään sitten seuraavaksi tutustumaan kaveri, joka Veikkausliigaan noustessaan on ollut aivan uskomattomassa liekissä TPS-paidasta, Roope Riski. Lahjakkain pelaaja, mitä minä olen koskaan nähnyt tuossa kentällä liikkuvan. Keskitys.
kohta alkaa muutkin ymmärtää, että miksi mä näen tuossa pojassa jotain hyvää. Sä oot tietty unelma, että joskus saisi pelata aamujoukkueessa, mutta ei, se on tosiaan siihen on vielä pitkä matka.